niitä sattuu mestareille ja sattuu kaikille, että se kuuluu lajiin. Talvella tärkeintä meille oli hankkia kilometrejä ja kokemusta ralleista, mutta muutimme tätä taktiikkaa kesälle ja lähdimme heti ajamaan täysillä. Hän on osoittanut kyvyillään olevansa nopein naisrallikuljettaja, mitä tiedän. Valitettavasti testin aikana pieni osuma sorapenkkaan, josta lähdimme pyörimään. Kuitenkin tärkeintä on, että molemmat me olemme kunnossa. Paljon uusia asioita, mutta se mikä oli mukava huomata, että hän ajaa rohkeasti ja auton käsittelytaito on todella hyvä. Team member Enola is not participating today. We had some incident during the tests and we have a good progress and so I see her future in the WRC. もう努力ができて、そして才能もあって、僕は彼女と一緒に大学で医学を勉強してるんですけど、もう絶対どの分野でも成功すると思います。